Kiitos meidän puolesta vaan. Tässä vähän vielä viritellään. Pistetään hommat jiiriin. Jees, mehän ollaan pienet koirat. Kaksi ensimmäistä biisiä on tehty kissoille, tai kissoista, kuten vaan. Yeah.
tää biisi on tuolla levyllä sit. Tuleva. Minkälainen taso tulee rummut tosi hyvää esimerkiksi? Pitääkö jostain olla ihan täynnä? Kaikki kuulostaa tosi hyvältä. Biisin nimi on Kuka johtaa? Ei kiinnostaa, pudotko valmiin?
missä oppinaa vain, siellä pysykö kiinni. Kipeä on takki tukali, miten oli joka olenaan pudonnut puusta. Sain ystävältä muoviastiassa kiusausta, ei mistä. Tässä kiusausta eilistä, eikä ilmeisesti pysty elämään ilman eilistä, sen kestän. Kuinka kummassa sain nyt viereesi makaamaan, ei kiinnosta, kuka vaan nuikäe meni säntäkin. Pudotko valtio luottamus muun, ei kiinnosta ollenkaan. Sennen Jenkkilässä kuolen Ruotsissa, ei kiinnosta. Tomi aloittaa seuraavan biisin. We'll be right back.
Mainittiin tuo Vaasa. Mä ollaan sieltä kotosi, lähtösi. Seuraava biisi. Se on syntynyt Vaasassa. Mä oon synnyttänyt sen Vaasassa vuonna 2007. Eli tää on niinku 10-vuotisjuhlaesitys tuolle biisille. Jees! Täältä poissa. Ei ole ikinä esitetty sitä tällä kokoonpanolla livenä. Eipä ollakaan. Sen nimi on Eite Kipeä. Thank you.
Thank you.
Nyt kuinka on
Nyt pidetään taas tauko tuossa 9 maissa tai